iltaa kaikille teille sinne ruudun toiselle puolelle. Nyt jatketaan Danganronpaa eteenpäin pitkästä aikaa. Tammikuun puolella tätä pelattiin viimeksi. Muistan, että oli aika iso istunto silloin. Iso istunto silloin menossa. Vedettiin toi chapteri 2 nyt kokonaan loppuun ja sitten nyt chapteri 3 päästettiin sitten alulle tossa vielä ennen tossa viime striimin lopussa. Helmikuussa me ei pelattu ollenkaan. Ai niin, ja hyvää maaliskuuta kaikille. Nyt on alkamassa tämä kevät rullaamaan ja sen kunniaksi me otamme luontoäänen, koska luonto herää eloon keväällä. No, herääkö se? Se oli vähän nolo herääminen talviunilta. Päivän energiaamme tarjoaa Nokko, Focus, Raspberry, Blast. Jada, tervetuloa striimiin, ja Krahnok, tervetuloa striimiin. Jos pystyt valvomaan kyllä 22 asti, niin on luvas makoisat yöunet. No niin, ai että 10 nukkumaan. Munkin täytyy lähteä tänään aikaisemmin nukkumaan, koska mä menen huomenna turinajaisiin heti aikaisin aamusta, niin täytyy päästä autokyytiin, niin täytyy mennä aikaisin koisimaan. Siksi tänään aloitamme vähän aikaisemmin kuin kello 7. Joku jotain 5 tuntia, onneksi oli lyhyt päivä. No sentään 5 tunnin unet on aika rapiat. Luontaani 10/10. No niin. Mut se pitää nyt puhetta. Danganronpaa lisää. Koska me ei pelattu viime kuusta tätä ollenkaan, kun oli kaiken maailman juhlia ja uusia pelailuja ja uudet pelailut piti saada purkkiin, niin nyt tuodaan näitä vanhuksiakin takas, eli tätä Danganronpaakin vähän ruutuun taas. Jatketaan siitä mihin jäätiin, eli Daily Lifeen of Chapter 3. Ja mistä vetoa, että tänään joku japanilainen taas tulee ja spoilaa meille peliä, koska viimeiset 2 striimiä on japanilaiset tulleet tänne ja spoilannut mulle peliä. Mä otin nyt ihan turvallisuussyistä tuon first time playing tagin pois, jotta se ei houkuttele niitä paikalle. Mutta jos tapahtuu taas tommonen, niin mä oikeesti rupeen tekemään jotain ihme rajoituksia näihin Danganronpa-striimeihin. Tosi raivostuttava, että japskit tulee tänne spoilaa peliä. En mä tykkää sit yhtään. Ai se tulee Moro! Majala, tervetuloa striimiin. Kiitos 11 kuukaudesta. Sieltä tulee kohta vuosi. Ai. Liityt kans tonne vuositilaajien kerhoon. Siellä Snestori on ainoa tällä hetkellä olevista ihmisistä, joka on sen vuoden subscription ajan ylittänyt. Kohta Majalakin pääsee kerhoon mukaan. Ai. On se taas niin hauskaa päästä tänne taas vähän paahtamaan. Meikän viikko on ollut aika hektinen, aika stressitäytteinen, mutta mä sain hoidettua juoksevat asiat jo torstai-päivään asti, niin mä pidin tänään pyhitetyn vapaa-päivän koulutöistä ja en mennyt kouluun tänään ollenkaan, niin olen ylpeä, että sykkisin alkuviikosta, niin pääsen sitten viettämään rauhaa Danganronpa subs only striimi. Siis mä en haluis laittaa näitä striimejä mihinkään subs only, koska mä en halua, että mä joudun pakottamaan teille pistämään tilaukset meikäläisille. Mä en halua pakottaa sitä. Ja sit niinku vaan murto-osa ihmisistä oikeesti vaan pystyis silleen juttelemaan täällä. Elikkä tällä hetkellä mulla on peitetty toi tilaajaluku, mutta tällä hetkellä on 11 ihmistä, jolla on tilaus tälle Blizzarska kanavalle, niin mä en halua rajoittaa teidän keskustelua kyllä yhtään millään tavalla, mä en tykkää siitä yhtään. Ja mä saan sitten henkilökunta-alennus, niin! Aivan. Mut joo, mitäs nyt täällä aamuseltaan piti tehdä? Mennään ruokakomeroon nyt vaihteeksi katsomaan, jos siellä on vaikka jotain syötävää. Mun mielestä on niin cooli konsepti, niin kun kaikki on vaan tässä ja kaikki vihannekset vaan riistokataan. Mun mielestä se on tosi hieno juttu. Toivon, ettei game audio ole liian kovalla. Mä nyt laitoin sen tohon semmosen sopivaan
sopivaan paikkaan taas, kun mä oon välillä avannut vaan tän OBS sen takia, että mä pystyn kuuntelemaan game-audiota headsetti päässä, ettei mun tarvii mun monitorista rupea kuuntelemaan niitä. Kun mulla on tää päänäyttö, millä mä niinku pelaan Switchiä, niin siinä on kajarit, niin siitä kuuluu ääniä, niin kuulin riistokana. Kai ehkä siellä sellaistakin on. Riistokana. Mites ihmisillä on viikko mennyt? Mun hiihtoloma tuli tosiaan päätökseen, palasin kouluun ja rupesin tekemään ihan pirusti asioita. Ja ensi viikolla on asioita, mutta ei oo niin hikinen tunnelma. On vähän hauskaakin. Pääsen ensi viikolla taas pelaamaan vähän lapuilla. Eli pelaan Boxu TCG. Kylppyyn ei oo asiaa. Mikäs meikä pojan pitää nyt suunnistaa? Mitä täällä? Pitän refer launchpin. Missä working runs? Okei. Se varmaan näitkin Shakun kanavat, että mä nostin Digimon Survivalin kevätalennusta. Joo, mä näin. Mä en tiedä vaan, että onko se onko se Steamissa kanssa, kun tällä hetkellä Steamissa on Capcomin alennukset menossa siellä päällimmäisenä. Mut eikö se oo pleikkarille vaan? Tai ainakin PS sä ainakin mainitsit, että siellä ois PS Storessa Atrea, eli alennuksessa. Ai niin, minähän mennä tähän tuhmuuksia. Eihän tuonne nyt saa mennä. Ei, heti ensimmäiselle Hifumi oville. Leonin ovelle, ei tietenkään. Niin no mä en näe Switch, koska mulla se on jo. Aivan niin joo. Aivan. Mä tänään kyllä selasin eShoppia, mutta mulle ei heti tullut mieleen toi Survive. Ja mä muutenkin nyt vähän säästelen fiffejä edelleen Japanin matkakustannuksien takia, niin et hirveesti viitti pelejä ostaa, ellei niiden hinta mene alle 10. Et mulla on nyt vähän preferenssit. Toki nyt mä tein poikkeuksen, koska mä ostin tänään ton Snafkinin valmiiksi, niin me voidaan pelata sitä sitten ensi viikolla. Ensi viikolla striimataan Snafkinia. Eli ensi viikolla Muumilaaksoon. Niin ostin sen nyt tänään, kun sen sai, olisiko 10% alennuksella sai. Se lähti euro vaan pois siitä pelihinnasta, kun se osti nyt etukäteen. Nyt kelpaa minulle hemmetti sen. I mean it's fine by me. Mut jos se Survive lähtee alle 10, niin sitten minä saatan jopa harkitakin. Suathan jopa harkita asiaa. Toki mulla on edelleen toi Cybersloitin vielä kesken. Mä varmaan sitä haluaisin pelata mahdollisimman pitkälle. €16. No ei se nyt ei hirveen pahalta kuulosta. Kuinka kauan tää tarjous on vielä voimassa, sekin vaikuttaa ostopäätökseen. Et jos mun pitää nopeasti ostaa se pois markkinoilta, niin sitten en tiedä. Ja mä mitä todennäköisemmin koskisi siihen vasta harmassa tulevaisuudessa, koska 13.3. No se ehtii sit päättää. Mutta tällä hetkellä mulla on vaan toi Cybersloit ja mä oon siihen ihan tyytyväinen. En mä tiedä, tämmöset visual novellit. Mä nyt oon vähän puskenut vähän niitä. Itse asiassa kun mä rupesin miettimään niitä pelejä, kun Striimi pelailu nyt täytti 5 vuotta. Mä rupesin oikeesti miettimään, että paljon noita visual novel-tyyppisiä pelejä täällä kanavalla nyt on pelattu. Ja siis viime vuonna niin pelattiin 3. Meillä oli Doki Doki Literature Club, sitten oli Murder of Sonic the Hedgehog ja sitten on toi Danganronpa. Tämmösiä visual novelli-tyyppisiä pelejä.
Tervetuloa striimiin. Nauti lurkkauksesta. 50 peliksi hyvä alle. No siis kyllä. Ehdottomasti. Se on semmonen offer, josta ei kannata kieltäytyä. Mä oon nyt myöskin vakavasti harkinnut Okamin HD-ostamista. Siis mä oon miettinyt Okamia tosi paljon, mut sit sen sais 10. Silloin ois kans niinku tolla Survivella on niinku vielä aikaa sillä tarjouksella. Ja muutenkin aika moni Capcomin peli on nyt alennuksessa vielä niinku maaliskuun puoleen väliin, niin... Oi kauhistus, missä täällä pitää nyt käydä? Pitää mun mennä toiseen kerrokseen? Kai mun pitää. Aina mun pitää. Aina pitää lähteä ehtimään. Mut joo. On kyllä houkuttelevaa saada noita hyviä spelejä vähän alennettua hintaa. Nyt kun tosiaan yritän säästellä. En tosiaan tiedä mun kesätyö plääneistä, kun ne on tällä hetkellä vähän auki. Se työ, mitä mä tein kesällä, niin siellä oli paikat täynnä, mutta ne harkitsee vielä asiaa. Siinä tässä voi niinku parin kuukauden aikana ehtii muuttua vielä asiat, niin huhtikuun lopulla niin sitten antaa mulle viimeistään tiedon, että pääsenkö mä kenties vaikka 0-tuntiseksi apupojaksi sinne helppimään. Mikä sinänsä kävis mulle, mutta tää mun Japanin reissu vähän pilaa mun näitä kesätyö näitä suunnitelmia. Mut sit toisaalta mä en oo ollut kesälomalla hyvin pitkää aikaa. Et mä oon joka kesä nyt tehnyt töitä since 2018. Mä oon ollut aina kesäisin töissä. Niin kun ensimmäistä kertaa 5 vuoteen vois pitää jonkun kesäloman. Ja ottaa vaikka niitä koulujuttuja vaikka kiinni, mitä on jättänyt rästiin. Et sinänsä saisin pitää lomaa, mut samaan mä etenisin mun kouluhommissa, niin mun tulisi tukalan tiukka vitosvuosi. NS viimeinen vuosi ei olisi niin hikinen. Yläkertaan. Ja suu. Nothing changed on this floor. The only difference is the gate blocking the stairs leading out to the third floor is gone. I guess that's where they want us to head next. I wonder what kind of crazy stuff is up there. Tää kaikkea paskaa sitä tänään tapahtuu. Kuule Jasu, en tiedä. Mutta jos ei oo kesätöitä, niin sitten te tiedätte mitä se sitten meinaa. Arskapoikan löytää Twitchistä kesällä vähän useammin. Pääsee tekemään kaikkea hauskaa. The third floor of Hope Speak Academy. I wonder what we're gonna find this time. What's up here? Mitäs täältä löytyykään? Heti ensimmäisenä luokka 3B. Opiskelijat. Joita ei ole. Oh my god. Täällä on Draw me like one of your French girls. Tyyppinen monokuvapiirros. Getting tired of this. Getting tired of this shit. Kaikkia paskaa. Hei. Täällä nyt ei varsinaisesti oo mitään muuta kuin hieno piirrostaulua. Mä odotan, että Legend Zetaa, että mitä buffeja me kattu saanut 10 vuoteen. No siis tää Pokemon Legends Zetaa. Zetto ei. On ensi vuoden puhuttavin Pokemon-peli. Ja konfirmattu vuoden 2025 striimipeli. Ai että siis aivan puskista tulee Despair Squadronin piirros taululle.
Ja Monokuma on kaiken tämän takana. Mut siis... Olin aivan varma, että sieltä tulee jotain johtoon liittyvää, kun siellä Directissa tuli kaikkea johtoon liittyviä juttuja. Ja sit piti sydän tyskyttää, että älä näyttäkää nyt ne Gen 5 remaket, antakaa nyt tulla, kyllä me kestetään tää shokki. Ja sit sieltä tuleekin Pokemon Legends Zetaa silleen. Damn! Se Pokemon Zeta, mitä me ei koskaan saatu, se saatiin se. Hiiteen Let's Go johto, hiiteen Gen 5 remaket, puuttuva kolmas palanen Pokemon X:stä takaisin Kalokseen, Mega tänne, kyllä meitä kuunnellaan, Mega jankuttajat, ootteks te nyt iloisia? Mä toivon, että kaikki Mega jankuttajat on nyt hemmetin iloisia. Ei nyt sutsu. The windows up here are also barred with metal plates. Not surprising, I suppose. So escape still looks impossible. It's possible, nope. But I'd better check all the other metal plates again, just to be sure. Kaikki metallilevyt. Metal plate. A ja B-luokat on tutkittu. Sitten mä käyn täällä. Sitten me rappusin. Rekordaushuone. Tämä on huone minun makuuni. Droidit on palaa Pokemonin pari yhden pelin pituisen tauon jälkeen, koska se on avautunut, miten Kalos on niin neglected regina. No, nyt se saa rakkautta taas jälleen kerran. So this is... a recreation room, a place for students to come and relax. I never would have imagined a school having a place like this. Well, no normal school would. It has Othello, shoji, even a dartboard and a pool table. And look at this. They have even provided us with a remarkable number of magazines. Those will certainly be helpful in keeping our bedroom at bay. Ring, ring, ring! Hello there, allow me to expound. We've got a fashion, motorcycles, martial arts, video games, baseball, science, all kinds of magazines. Oh, but nothing dirty. This is a school after all. If you need a quick fix, check out the swimsuit mags. And will you be adding to our collection as new issues come out? Sorry, no can do. Even if I wanted to, right now magazines are kinda what? Uppudayo! Nothing, never mind, no. Anyway, that's it for my explanation. Bye-bye. And he's gone. What he just said? I know, right? It bothers me too. Life here would be that much nicer if he could add some new issues once in a while. How disappointing. Really? Ja se aikakausilehtien päivittämättömyys, se tiedät, että se on ongelma, kun jos hän väittää todella, että tuolla ulkopuolella on niinku hullun myräkkä, niin miten siellä hullun myräkässä lehtiä sitten tehdään? Mun piti pelaa viime syksynä, mutta se unohtui, että haluan kerää nälkää vuoden. Mut siis hei, mullakin on Mono Ice ja Mono Fairy menossa X:ssä ja Y:ssä edelleen kesken, niin ehkä tää on hyvä. Palataan taas Kadokseen, niin mulla on syytä vetää ne loput jaksot pois, niin mä voin hypettää Legend Zetaata niissä. Pääsispä nauhoittaa niitä. Ei oo kerennyt ja ehtinyt. On kaikkea muuta pöydällä. Mitäs täällä nyt sitten on? Täällä on kaikkia pelejä. Monokuma Neonita on upea. This looks like some kind of bottle, but what the heck is it? Siinä on jotain, mikä shakkinappulaa pitävä Monokuma tuolla pullossa. Shakkipullo. There's even a dartboard. Did Monokuma do this here, or was it always part of the school? Kolikeita.
167? Missä vaiheessa mä oon näin paljon rahaa kerännyt? Megasarisar Z. Kiintoisaa. Hyvä heitto itse asiassa. Z. Jos on X ja Y, niin sit on pakko olla Z. Sitten Mewtwollakin täytyy olla Z, kun se on X ja Y muodossa. A pool table isn't normal school equipment. Is this thanks to Monokuma or did the school buy it? Keiden kouluissa on ollut pelispöytä? Mä voin kertoa, että meillä ei ollut ainakaan. Vai oliko meillä? Mutta se taisi olla sitten jossain lukioon jossain nurkassa, missä oli aivan helkkariin pimeää ja jotkut tietyt opiskelijat aina valtas se. Meni istuu sinne pimeeseen niin kuin, ihan kuin jossain mahdiassa. Meillä oli lukiossa. Damn! Tää nokko tekee terää. Höpö. Oi. Et se niin paljon höpöä pidä tehdä. Oi. Kyoko. Kiri. So the third floor opened up this time. After a brief investigation, it looks like there is a physics lab and an art room. I also found a huge machine of some kind in the physics lab. I wonder what it does. Yläkoulussa oli pingispöytä. Yläkoulussa meillä ei ollut mitään. Ja ihan hyvä vaan, ettei ollut. Meno ja meininki oli vähän piitin puolesta siellä päin, missä me oltiin. Et meillä kyllä yläkoulussa ei ollut mitään semmoista käytävää virvoketta oikeastaan. Että kaikki oli ihan niinkun... Tuolla oli kaikki maailman penkit sun muut tuolla välkillä ja siellä vaan niinku porukka vaan hengaille niinku... Ja nyt nuoret hengailee siellä yleensäkin. Sen on tullut huomanneekseni, että Twitch päätti näköjään heittää pari bottia pois mun seuraaja kunnasta. Niin meidän 300 seuraajan haaveet on nyt otti pikkasen takapakki ja Twitch heitti pari bottikäyttäjää pois. Siis ne aivan selkeästi oli botteja, koska silloin kun ne follas, niin niiden tililuomispäivä on tämä hetki. Ja tossa Minecraft Speedrunissakin tuli yksi botti followamaan meikäläistä vasta. Oi saakeli. Ei oo kiva joutua bot-follatuksi, mut oh well. Se nyt on väistämätöntä. It is inevitable. Niin Twitch edelleen kusettaa, että mulla olisi mukaan 3 jäljellä seuraajan koaleissa, mutta mulla on oikeesti vielä 5. Mä en ymmärrä minkä takia se sit on päivittänyt itseensä, mä en hiffaa sitä. Muistoiden lukuvuoden aikana pelannenakin 300 matsia, hävisin niistä jotain 270 junnu Suomen mestari. Damn! Suomen mestari Among Us. Minkä takia Physics läpi ovi on joku tämmönen hissiovi? Wow! Ja kattokaa Ishimarun ilmettä, herranen aika. Äijä on ihan gone. This is the physics lab. It's less like a classroom and more like some kind of research institute. Mitäs Ishimaru tietää? Vieläkö se on sokissa? Hey Taka, don't you think this place is some kind of a research institute? Still no reaction. Oh no. Meidän bro on aivan matalana kun nahkesta. Mondosta tehtiin voita viime kerralla. This machine obviously has some kind of purpose, but I don't know anything about physics to begin with, so I wouldn't have a clue where to start with this. Niiskun keksinnöt. In the future. What's up with this ridiculously big machine? Abunai! Watch out! What? What? You want to do some quantum leaping? Tässä oli just karkauspäivä, niin ei tehdä mitään quantum leapingia, niin kiitos. Huh?
That's a time machine. Pretty awesome, right? It was designed by the student right here at Hope's Peak. The ultimate physicist. Although they don't go here anymore. They died during the tragedy. Kvanttiloikka. A time machine? Seriously, so it can go back in time? Okay then, let me get in there. If I can go back to the past, then I can... Then this time I'll stop Mondon for sure! Sorry, not possible. This particular time machine can only go back 1 minute. It comes in handy when you leave your pizza bagels in the microwave 1 minute too long. 1 minute? You sound disappointed. But actually, I was lying about the whole thing anyway. There's no such a thing as time machines. What? Honestly, it's just an air purifier. Air purifier? It can produce clean air no matter where you act. With that thing, you could live on Mars. But what the discombobulating gravity and deadly low temperatures, you probably don't want to live on Mars. Anyway, this machine is the reason you guys have all this delicious air. So don't go messing with it. You break it and it's your butt. Jos rikotte sen, se on teidän piirsit. This huge thing is just an air purifier? And more than that, to go out your way to say something you know will hurt someone who's already suffering. God damn you! Siis... Tolla vois voinut mennä takas yhden minsan. Mä vaan nauran Ei, tällä voi lähteä vaan minuutin taaksepäin, vaan jos pizzapakkelsit jää mikrominuutin liian pidemmäksi aikaa. Mut käypä järkeä, että täällä on tämmönen ilmanpuhdistin. Täällä laitoksessa voi tulla nimittäin aika älyttävät ongelmat. Mahdollisesti. Kamera. Oh, this is... It's a digital camera. It's got some kind of weird anime-style design on it. It's kind of beat up, but it looks like it still turns on just fine. Yep, it still works. I should show the others later. Olemme keränneet kameran. Mitä kaikkia valokuvia se on otettu. Musta tuntuu, että Hifumi on jättänyt kameransa. Tuonne ovelle mennä. Wow. This is the equipment room. It's super disorganized and there's a strange chemical smell in the air. This place is so relaxing, so calming. The smell of formaldehyde is almost unbearable. It's so tempting! I just want to dunk myself right in it. Of course, Genocide Jack likes it. That just goes to show how disgusting it really is. Aikakoneella pääsee 1000 vuotta tulevaisuuteen, mutta sen ohjelma kestää semmoset 1000 vuotta. Jeppistä. Mutta ei semmonen aika maskiini, niin en oikein itse ei kehtais hyppää. Ties mitä kaikkea käy. Istuin jonkun dinosauruksen päälle, niin... Anteeksi, en nyt dinosauruksen, herra jumala, mä kuolisin. Istuin jonkun hyttysen päälle, niin sit koko galaksi räjähtää varmaan semmosesta. There's a bunch of files here, probably old lab files or research data. Täällä on tehty tieteellistä tutkimusta tuon Air Purifierin kanssa. Formaldehydi haisee ja perjantai tuntuu hyvältä. Kohti ääretöntä ja sen ali, kyllä. Äärettömyyden alitse, ei yli vaan ali. Jos ei voi mennä yli, mennään ali. Jos ei pysty sitäkään, niin mennään vaan suoraan läpi keskellä. Pendulums, wheels, rail segments. All the equipment is scattered all over. Tää näyttää ihan niinku meidän Mafyke-auskuilla varastohuoneelta. Mä tunnen oloni kotoisaksi.
They're all covered in dust too. They obviously haven't been used in a long time. Voi pojat, täällä on kaikkia välineitä. Mikäs tää on? There's a monitor here too. But what's the point on putting one in here? Mä katsoin, että toi monitori on vaan tommonen ohkanen laatikko. Et mikä hemmetin takia tää monitori on tämmönen ohkanen, mut sit mä katsoin, että on mä venytetty sitten, niin näytetty vähän pienemmässä skaalassa tästä näkövinkkelistä. Okei. Täällä on vähän kaikkea täällä fysiikan laitoksella. Mitäs tää vitriineissä on? They must use these for physics experiments and stuff. There's materials, poly, steel plates, magnets, and all kinds of stuff I don't even recognize. Mutta on kolikoita. Nice. Kolikeita on. Sitten käydään. Mutta tonne ei vielä päästäkään. Onko nyt käynyt kaikki paikat täältä mestasta? Labrassa on käynyt, mutta en oo käynyt vielä. Mitä mä nyt oon unohtanut? Art class, joo. Taideluokka. Totta kai kuviksen luokassa on monokuma ja täällähän on Hifumi ja Mada. Close Combat Player Megalopani tulee olemaan asia. Toivotaan vaan, että Close Combat ja Player tulee olemaan mukana. Olihan ne kuitenkin tossa Arkeuksessa mukana myöskin. Close Combat oli ainakin, mutta Player mä oon vähän mietitty, että mahtoisiko se olla. Ei, kyllä se oli. Kyllä se oli. Joku ei tehnyt tierlista, missä oli sortanut Record of Ragnarokin nykyiset hahmot, Tylipahka, Tupi ja Tesla on ihan omassa kategoriassa. There's so nothing as magic. Tesla jästi. Oi helkkari. Sitten tuolla on kaikki mahtavat taideteokset. Hetkinen. Nyt. Katsokas tuonne Hifumin selän taakse. Onko toi Roni Neutronin isä? Onko tämä Roni Neutronin isukki piirretty tonne potrettiin? Se näyttää ihan Roni Neutronin isältä. Jimmy Neutronin faija on piirretty tonne taustalle. Juman kautta. Hugh Neutron on piirretty herranen aika. This is legendary. At first glance, this looks like any normal art room. But something about it seems off. Or multiple somethings. Multiple somethings. Kattokaa nyt. It's a locker. It doesn't seem like there's anything inside. Mut kun mä tähdyn siihen lokkeriin, kattokaa nyt. Siinä on ilmiselvä Roni Neutronin isä. Paras hahmo. Ehdottomasti paras hahmo. There are paintings lining the walls. Is this really art? Just looks like a bunch of crappy graffiti to me. Hei, Makot, sä et ymmärrä taiteesta mitään. Sinä et ymmärrä taiteesta mitään. This is a statue of Neo. I've never really heard of anyone using a Neo statue for life-drawing classes or whatever. Sitten Julius Caesar Donald. It's a Venus statue. Yup, definitely very art room-ish. Ja tietenkin Monokuma patsas. Is this a statue of Monokuma? Who would ever want to make something like this? Still, the quality is surprising. No totta kai, kun meikän nallukka on se varmaan itse pyöräyttänyt tähän maailmaan, niin ties mihin sen alle pystyy.
Well, look at all this equipment. It certainly scratches that artistic itch of mine. Art supplies, of course. They've also collected all kinds of sculpting tools. So, Hifumi, do you like sculptures and figurines and stuff? Well, normally, I limit myself to 2D, but figurines are like borderline 2D, so it's okay. I don't know what that's borderline, but okay. I'm a fan of Charambo, Pumpkinhead, and I especially admire anything that Saburo Roppongi makes. Charambo's ability to express the movements of muscles is exquisite, as seen in his Mama Cat series. Pumpkinhead is like a little sculpture fairy representing this century's greatest quality. Saburo Roppongi, meanwhile, is known for his Mecha Musume series, which led to a worldwide tour. Truly, they can only be regarded as the Elite Four. But one of your elite is missing. Well, the Elite Three just sounds stupid now, doesn't it? Besides, that empty seat rightly belongs to me. It begins. Today begins my reign as the legendary ruler of the next century. I see. Well, good luck with that. Copper, tervetuloa Striimiin. Mitäs Copperin perjantaihin kuuluu? Mä huomasin tukiryhmässä Voisessa elämää, mutta en itse kyennyt paikalle. Seurasin VC-tekstikanavaa. Sitten mukaan Hadesen puuskuu. Mitä? Oi Hades paikka. Jos mä pelaisin Hogwarts Legacyä ja lopputulos olisi about sama kuin meitsin ja kaverin Fable 3 co-op läpi pelun loppu. Ai hemmetti, Krahnok on pelannut Fableia. Että olisikohan kuitenkin parempi, että tyranni isoveikka hallitsi kuningaskuntaa vai että 2 kana-asusta idioottia tuhos kaiket totaalisesti. Oi saakeli. En mä tiedä siis se, että 2 kana-asusta idioottia tuhois kaiken totaalisesti, mun mielestä se olisi niinku... mun mielestä se olisi vaan niinku kaoottisella tavalla. Toi kuulostaa kaoottiselta, niin mä menisin ehdottomasti sitä rimaa pitkin. Laitoin sulle sen kuvan ylleenä. Odota. Mitä mennä julkaisessiin. No hemmetti. Just päheen ukkeli on laitettu Ravenclawiin. En nyt puhu Jack the Ripperistä vaan tosta. Sasaki Kojirosta. Siitä oli puhe. Siellä tehtiin arttia, kun muut heitteli meemenä. Kierrellä pitää saada juttuja tehty. No niin. Muut heitti meemiä ja arttia painettiin täys. Sehän kuulostaa ihan perusmainingelta. Mä näinkin sen yhden lopputuotteen sitä Fasmoon liittyen. Se oli oikein upea. Okita on Slytherin. Damn. Miksi Okita Soji on Slytherinissa? Mä en tajus sitä. Ja tuolla oven takana on? Siellä on perällä jotain. Oho. Me nähdään bromanssikuvaa tuolla lattialla, mutta tekstipankki peittää. Sitä ei oo kiva juttu. This is the repository that's attached to the art room. It's used to store different artsy things. Oi, siellä on bromanssikuva lattialla heti katsomaan. There's something on the floor. It looks like a picture. But as I stretch out my hand to pick it up, almost as if on its own my hand froze. Huh? What I saw in that picture was Chihiro, Leon, and Mondon. And they were smiling. What is this? Questions started racing through my head, one after the other. Why is it only these 3 people? What are they doing together? How come they're smiling like that? When was it taken? Who took it?
Where's the camera they used? How did they get it developed? And in the picture, the window in the classroom, there's no metal plate covering it. Which must mean wherever this picture was taken, it wasn't here at Hope's Peak. But there was no time to find an answer. All the questions floating around my head were quickly drowned out by... That's mine, give it back! Monokuma appeared out of nowhere and snatched the photo, and any chance I had at that answer evaporated. You pig, didn't you? Well, they all had some pretty dazzling smiles, huh? They were definitely living their school life. It's like they ripped a page right out of the book of youth. What's going on with that picture? Do you know? I'm not telling you nothing. Boing. Why can't you give me a straight answer? Never mind, I don't even know why I bothered asking. I discovered lots of stuff, and it was all strange, but I don't know if any of it was an actual clue. I'm just getting more confused. Maybe I should head to the dining hall and talk about it with everyone else. For now, I should head to the dining hall. Mut kun me ei ehditty kattoo näitä välineitä! Ei saa mitään tutkia. Mä olin vaan niin innoissani ottava ton kuvan. Se yksi kun murtauduttiin asekaappaan, kyllä se on pelissä asia. Vartijat yritti pidättää, tapettiin vartijat ja paettiin etsintäkulutuksen uhalla kaupungista. Voi saakeli. Oli sitten nyt vaan ottanut kamat ja juosseet pakoon, mutta sitten piti vielä tappaa vartijat. Et niinku, tää meni oikein loistavasti. Tämä meni Krahnok oikein hyvin tää sun suunnitelmas. Vuokatselle kasvussa tekisi kaikkeen niin saadakseni erään loitsuna katsoa, kuinka paljon se saa permanenttista tuhoa. Ai. Just tänään kattelin tuolla, kävin sittarissa, niin näin tuolla Pylytahkan lekaa siinä Switchille, mutta musta tuntuu, että se ei ole kovin hyvä laito Switchille omistaa, että mieluummin PC:llä pelaisin. Jos pelaisin. Ite en ole lämmennyt Pylytahkan lekaasilla, mutta jos muut on Hogwarts-lekaasille lämmenneet, niin that's fine. When I got back to the dining hall, the first thing I noticed was... Hina! I tried to talk to her, but my voice was immediately drowned out by the others as they rushed into the dining hall. Hina! Huh? I thought she was sick or something. Everyone rushed past me and crowded around Hina. Being surrounded by everyone like that, Hina looked really uncomfortable. Are you feeling any better already? Yeah, I ate few donuts, and they really helped a lot. You do love those donuts. But wasn't it your stomach that was hurting? Well, my stomachache kinda made me hungry, so, you know. I guess my memory is kind of fuzzy lately. They say that a goldfish will eat however much food you give it, even if it's about to burst. Miss Asahina's pretty much the same, it looks like. Hey, you of all people don't have any room to talk. Anyway, I was worried about you. Sorry. Besides that, you... Huh? Jeez, your knockers are huge. What the heck? Did you convince them to double up on milk production? Stay away from her, you fiend! Anyway, first things first, we should talk about what we found, right, Taka? No answer. Right? No answers. Kaikki on paikalla paitsi Tokami. Piaku ja Tokami. Missä on meidän älykkömme? Suuri johtajamme Piaku ja Tokami. Where is he? Liian kallis suhteessa kuinka se oikeesti kiinnostais. Yeah. Se, joka oli tehnyt sen tiedellistä, ajatteli, että okei, tai is an ambitious guy because he wants to keep fighting with gods even when there's many of them, which has confrontations, and presumably without this
He's volunteered to prove strength. Naiset on pelottavia, kun ne suuttuu. Chihiro Fujisakin. Digimon Adventure 1999. Naiset on pelottavia, kun ne suuttuu. Ei ihan niin nuorekas äänillä enää, että isompi voisi vettää. I wasn't able to help much with the investigation, but I did make one discovery. It didn't happen to be a donut-related discovery, did it? What does that even mean? Never mind. It's about the nurse's office. Remember there's one on the first floor, right? I remember, but it's locked. Actually, not anymore. Did you find any protein in there? Or even vitamin supplements would be fine. I did look, but no dice. Just a bunch of headache medicine and over-the-counter stuff. I see. That's disappointing. It is disappointing, like the end of the world is already here. I'm not sure it's that disappointing. Pitää olla protskujauheita, kun nää kuitenkin harrastaa liikuntaa esilleen. Entäs meidän Hibi? Oh, I just remembered. I saw Byakuya a little while ago. What? Where was he? You kinda scared me. Where was he? He was in the locker room. He had a huge stack of books he must have got from the library. So that's where he was hiding. I will let me get away from me. Yeah! Mä menin kuuntelemaan Nifinlandin linkkaamaan sen Erik Fitzgeraldin, joka siis dubbaa enkuksi tämän Genocide Chilin, niin katsoin hänen äänisuoritteen, niin oli se aika hassu nauru kyllä. Joku toisen kommentti siihen tierlistaan. If Zeus is Gryffindor, then I'm Albus Dumbledore. Put him in Slytherin where he belongs. Vanha pappa. She just ran off. Is she okay? We should not concern ourselves with her. Meidän ei pidä välittää hänestä lainkaan. Ishimaru ei sano tietenkään yhtään mitään. It's no use. Jätkä on vaan niin supermasentunut. Understandable soul. There was a rather remarkable physics lab on the third floor. In the middle of the room there was a machine bigger than anything I've ever seen before. Oh yeah, apparently it's an air purifier. Huh? What's something like that doing there? Is it the device really that big? I really don't get it. Ishimaru olisi halunnut, että se olisi ollut aikakone. Mutta kun aikakoneella olisi päässyt vaan minuutin taakse, päivän kestää. There is one piece of good news. There is one piece! One Piece is real! Celestia Lundenberg. One Piece is real. 2024. There just so happens to be a rec room up on the third floor. I have no doubt that our student life here will be even more enjoyable because of it. Will someone join me in a game of Othello sometime? Othello. I searched the entire third floor, but all the windows in the halls and the rooms were blocked off. I wish they give this arrest already for serious. Give me back my bright blue skies. Just forget about it. You make it sound like I dropped a nickel or something. Just to be sure, I went from one end to the other, testing each metal plate. None of them budged. It would seem escape via the third floor is as impossible as we feared. I see. There was an art room on the third floor and it had all kinds of gear. Now I'll be able to recreate all my favorite anime characters. Mutta kun kaikki tiedämme, että meidän kaikkien lempi-anime-hahmot ovat Power Triosta. Oh yeah, speaking of an anime, that reminds me, I found something while I was looking around. A digital camera. That's what it seems like. Does it still work? Yeah, it seems fine. Well then, let's see it. What the heck?
This thing's like a kid's toy. Oh my goodness. Mansikkanoora with 2 viewers. Tervetuloa. Orpaa, Pugi, tervetuloa Striimiin. Noora, kiitos raidista oikein paljon. Mitä kuuluu? Toivottavasti hyvää. Siellä on Animal Crossingia pelattu. Ai että. Laitetaan sitten vielä double the shoutouts, koska se on minun juttuni. Tosiaan Mansikka Noora on minun IRL-ystäviä. Hän striimailee kans Twitchissä paljon aktiivisemmin kuin meikäläinen. Ja häntä kannattaa käydä seuraamassa. Siellä pelataan oikein hauskoja pelejä. Esimerkiksi Animal Crossing. Jos sen Animal Crossingin parissa viihtyy, niin Mansikka Noora on teidän ihminen, jota seurata. Joten siellä on sydän, painakaa sitä. Sillä saa followin, katsokaa se. Pelattiin eka Niin jos sä pelasit Endlingia kanssa, joo mä sitä kävin vähän luokkaamassa. Mikäs tää kettupeli jo mahtoi olla vai oliks siellä kettui? Järkytyin, piti vähän katsoa söpöjä eläimiä sen jälkeen. Voi ei. Endlingin on liian pahaa. Ai että. Mut joo, täällä jatketaan taas Danganronpaa pitkästä aikaa. En oo pelannut tätä sitten tammikuun, niin eteenpäin on syytä jatkaa. Täällä just on löydetty tämmönen anime-tyty, mikä tämmönen kamera on löydetty tuolta fysiikan laborasta. Kiitos shoutoutista ja kivoista sanoista, ole hyvä. Ne on ansaittuja. Mitä minä ajattelin? Joo, mun piti duppaa lisää. Lelukamera löytyi, kun animesta puhuttiin. It looks like it can store a little, like 5 pictures maybe. It doesn't have a timer or anything. Me tekee ruokaa. Me tosiaan tekee ruokaa. Striimin jälkeen täytyy sapuskaa vääntästä. Nautin lurkkauksesta. It doesn't have a timer or anything. On top of that, the appearance seems questionable. Is this some kind of anime character? Strange. Rude! She's not strange! She's Princess Pickles from Demon Angel Star! Pretty punchy princess! Oh, you recognize this Hifumi? Of course I recognize it! It's super rare prize that was given away at a bingo contest at a big anime convention! You have any idea how much I had to pay that guy to get my hands on it? Wait, that's my camera! What? Where did you find it? In the physics lab. It's my most prized possession. I brought it here with me, but I lost it the first day along with my phone. Why would it have reappeared in the physics lab? But look at it. It got all messed up. Like when someone steals a sticker from your collection or you buy a second-hand shirt. Well, that's it. That's it? It's not mint condition. I don't need it anymore. But weren't you just saying how much it meant for you? Then may I have it? I might be able to find some sort of use for it. If any of you would like to borrow it, please feel free to ask. Well, I can't really imagine if any of us are gonna need to take any pictures or whatever. Yeah, true. Okay, I've heard what everyone else has to say, so now it's my turn. Hey, can I tell you guys something? I found something that's kind of been bothering me. What is it? I found this weird picture in the repository. Apparently Monokuma took it. A weird picture? You mean like dirty? No, not that kind of weird. It was a picture of Leon, Mondo, and Chihiro all together. Josta. Those three? And the three of them were laughing. It showed the three of them together laughing? When could it have been taken? And there's more. In the picture, there weren't any metal sheets covering the windows. Then the picture wasn't taken here.
But I don't recall hearing anything about them knowing each other before coming to the school. You probably just imagined it. Monokuma cast a spell on you. No, I saw it, I'm telling you. But if it wasn't taken before we got here, or after we got here? I bet they're still alive. They left the school and then took that picture. That's impossible after all. We saw it with our own eyes. They're all dead. Either murdered or executed. And they're not the only ones. Monokuma killed Junko, and then there's Sayaka. That wasn't an illusion. It was real, I'm sure of it. They're all died. There's no way any of them are still alive. So we have to figure out when that picture was taken. Monokuma most likely forged it. I can't imagine any other possibility. Mä keksin jotain. Krahnokilla moveset review. No niin. Antaa palaa. Olen valmis. Nyt kun Pokemon hypeää taas vaihteeksi on sut takaisin pintaan, niin let's hear it. Forged? Is that all there is to it? Stay focused, man. Don't let Monokuma bullcrap sidetrack you. He's right, but more importantly, on another topic, there is something that has been bothering me. I would like to discuss that. Terasteel Blastoise, Rain Dish, Quiet, Hydro Pump, Flash Cannon, 10 Headbutt, Surf, Additional Moves, Rain Dance, Shell Smash, Iron Defense. Siis onks toisen Tera Blastoisen setti, mikä sillä tulee olemaan? Kun Rain Dishhän on sen hidden ability. Eiku tuli vaan, prediction, ymmärrän. Mä luulen, että sieltä tuli oikein kunnon semmonen Zen Headbutt Blastoise on, hyvin jännä. Hyvin jännä valinta. Mä alun tuli sun moveset setiksi, mutta Siis toi ei oo kyllä yhtään pöhköä, et musta tuntuu, että se spämmii Iron Defensea ja Shell Smashia. Et kyllä siinä täytyy joku heisboksu tunkeen väliin, et se ei tee mitään. Leaving isn't doing any good. So? What's bothering her, I wonder? Well, there's no way to know for sure without asking her directly. What's that's bothering Celeste? No Celeste ja kaikki rieppoa. Vaporeon, no joo. Sillä saa heisin ja se on immuuni vedelle. Ja se resistaa terästä. Mut sit jos sillä on joku muu liike, joku coverage-liike, esim. Se osaa vaikka mitä, se osaa Aura Sphere, se osaa Dark Pulsen, se osaa sen Headbuttin niinku tossa Krahnoky-setissä. Mut ei se Vaporeon ei varmaan tuu tappamaan millään lailla. Sit kuitenkin Vaporeon osaa Calm Mindin, niin se on sit niinkun sä voit ite laittaa sille jonkun, en mä tiedä, Terablast Fire Vaporeon, joka pistää Calm Mindit ihan tappiin asti, ja sit se Surfit ja Flash Cannonit ei tuu tekee yhtään mitään tohon, ja sä vaan shottaat se. Hei, ja kaiken lisäksi siihen, että se ei saa enää buffeja, niin oikein hauskaa. Vaporeon on ihan kiva counteri sille, mut niinku Empoleon itessäkin on aika vahvoilla myöskin. Mut sit se competitivesti ei tuu paljon hyötyä, ja toi Flash Cannon oikeesti tiputa special defenseä. Ja muutenkin tolle ei oo nyt, ainakaan jos luotetaan Krahnokin predictioniin, niin siinä ei oo mitään debuffaavaa statusliikettä, että se sais competitive boosteja.
There is also something that has been bothering me, which would like to discuss. What's bothering you, Celeste? 実は It's about Hina. What? Me? You said your stomach hurt, did you not? But I believe that was a lie. What really happened? Huh? It varies from person to person, but whenever someone lies, they tend to have a way of showing it. It is called a tell. Something that you can't hide, no matter how hard you try. よろしいですか Whenever Hina lies, the tip of her nose gets just a little bit longer. Huh? For real? Actually, no. Huh? あら But your reaction just confirmed it. You were lying. That's not fair! If you are going to lie, at least try to lie convincingly. Hina, be honest. Were you lying about your stomachache? Oliko sulla vatta kipeä? Miksei sulla sitten ollut juman kautta se vatta kipeä? Mä en tajuu sua, neiti. No joo. Why? Why would you lie about that? Are you feeling guilty about something? No, that's not it at all. でも It just... I mean, I have a reason for it. A reason? Kerro lisää. ごめん To be honest, I didn't have a stomachache. I did it cause even if I came and told you the truth, I thought you wouldn't believe me. The truth? それは I saw it. So what? A ghost. A ghost? You mean like that ghost? ね Is there more than one ghost? But, I mean, ghosts are... See, I told you you wouldn't believe me. It's not that I don't believe you, but... I believe you. Minä uskon, että on haamuja. No matter what anyone else might say, I'll believe whatever you say no matter what. So, can you tell us exactly what happened? If you really mean that, Sakura, then okay, I'll tell you. あのさ So it happened last night. I was in bed, but I couldn't get to sleep. I just kept thinking about everything that's happened up till now. I ended up just getting more upset. So, to try and cheer myself up, I thought I'd get some donuts. Donuts again? ま And you ignored the rule regarding nighttime. ごめん I know, sorry. I feel really bad about that. Anyway, please continue. でも Well, so I left my room and headed for the warehouse. Mistä vetoa, että Blastos osaa Iron Defense ja Average Teammate on Iron Hands? No, ehti se saamaan pari hittiä ennen kuin se vetää Last Cannonilla tai Surfilla naamariin, niin... I don't know, siitä voi tulla vähän pahaa. Mut joo, ymmärrän kyllä, ne on jo noin Iron Handsit pyörii aina joka nurkassa. Itsekin käytän, mutta... noiden starttereiden kanssa siis ei tuu mitään. Toki Venusauri mä voitin. Mun piti pyytää siihen helppiä tuntemattomilta. Pari yri meni, koska no tiedättehän. Kaikki yrittää runnaa vähän erilaista, mitä suositellaan. Mut sit se tuli 2 chestnuttia. Joku toinen Pokemon, jota nyt en muista. Ja sit oli mun Corviknight. Mun Corviknight painoi siis Iron Defenseen, bodypressas, mut sit ruustas tilanteen tulee. Mä painoin light screenin ja supportasin muuta tiimiä, kun noin Chestnutit, Swords Danceit, Delete Seedatti ja Seed pompas ton Venusauri hengiltä. Ja ja tonne Empoleonin mä ite soolosin. Mä käytin Polyfrattia, jolla oli max attack ja max special defenset. Sillä oli Amnesia, Rain Dance, Pelidram ja Drain Punch. Ja Shelpel, Terra Fighting, Water Absorb. Common support Venusaur eventissä.
koska en omista Niin, meillä oli Hisuin koodra siellä, sillä oli säpsipperi. Eli meillä oli 2 chestnuttia, Hisuin koodra ja sitten oli mun Corviknight. Sillä me voitettiin se Venun Sairaide. Kun mikään muu ei toimi, the good old Terabug Mew. Niinpä. Terabug Mew siis. Swords Dance Leads Life Electric Terrain Struggle Bug. Sillä niputettiin niin paljon. Sillä hoidettiin kukaan hommaa kotiin. Koska mistä Hisun koodra. Niin kuin Jada on tää Legends Denialisti. Ei pelaa Legends-pelejä. Toivottavasti se combo sitten toimi. Mä en kyllä tiedä mitä combo sit tossa tilanteessa tekee. Sillä on bulletproof joo. Resistaa grassiin. Mut se ei resistaa sitä earth poweria, mikä on vähän jänskä. But I now started hearing a strange sound. Gring gring gring. Gring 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 gring. It was coming from the direction of the bathhouse. Eli adjustmentit oli skill swap ja skitters. Niin joo, ne buffit tuli kans. So I headed that way. The locker was halfway open, so I took a look inside. And I saw a human shape surrounded by a pale green light. There's no doubt who it was. It was Chihiro. No way! Ghost! It is simply not possible. You must be mistaken. Just as in most cases of paranormal activity, it was born from your weakened mental state. Paranormal Activity on oikea elokuva, neitseni. Se aiheutti mulle lapsuuden traumat. Mä pelkäsin yhtenä kesänä, kun katsoin kaverin kanssa Paranormal Activityn. Mä en kuukauteen pystynyt kunnolla nukkumaan, kun mä pelkäsin, että mä kuolen seuraavana yönä, että joku demoninen entity tulee ja vetää mut ikkunasta ulos. Tai posessoi. Mä pelkäsin legit kuolevaa tämän elokuvan takia. Saitte syvät traumat. Skittersmack on vaan parempi ja fyysinen versio Struggle Bugista. No niin on. Mut tuohon aikaan Skittersmack ei ollut, niin mulla on Struggle Bugilla vieläkin. Just mitä se haittaa? Special-attackihan laskee. Sitä paitsi Skittersmackillä on accuracy miinuksena, niin en mä nyt tiedä. Struggle Bug osuu varmasti ja laskee sitä special-attackia, mutta ei tee paljon damagea, mutta sit on Skittersmack, joka on fyysinen liike. Ja tossa fyysisesti se toimiva, mutta kun sekin voi mennä hutiin. Then all we have to do is go see for ourselves, right? Let's just go to the bathhouse and see what Hina saw. It is a waste of time. Maybe, but there's no harm in it, right? If we don't find anything, there will be the end of it. Lapsena pelkäs sängyllä on hirveetä, mutta aikuisena. Se onkin sit eri juttu. Ei pelätä tässä sängyn alla, vaikka sieltä ovesta tulee sisään. You're gonna go try and see a ghost? Is that really a good idea? It might put a curse on you. You can wait here if you want. I don't want to be alone. Take me with you. What are you going to do, Celeste? I suppose I have no choice. How about you, Mr. Ishimaru? You're gonna wait here? I guess that's a yes. Kaikki mennään bathhouseen. It was right here. I saw it right here in the dressing room. I'm getting goosebumps. Total for tang. Shut up! What if he actually shows up? Hina, where was it you saw Chihiro's ghost? Well, I heard a sound, and when I opened the locker, I saw a kind of a pale outline of Chihiro. Oi voi. Pitääkö sitä nyt mennä selvittää? Come on, Makoto, let's hurry up and get this over with. What are you saying? It's an ancient chant. Put simply, it's a kind of incantation. And that's why I said shut up. Ja sanoin, että turpa kiinni.
Hina said she opened the locker. We better check it out. Kukkarin ovi auki. Oh, is this the locker? There was something in here. Huh? Inside the locker is a laptop? What's something like that doing here? ね I remember seeing this. Oh, that's right. I saw it in the library before. It looks like a laptop. Käydään on taas sorvin ääressä. No niin. The laptop looks pretty old, and it's all covered in dust. それは It's broken. I tried pressing the power button earlier, but nothing happened. It's broken, huh? Too bad. But how did the laptop get from the library to here? Yksi mikä on kans mahdollinen Terra Dark Sheer Force Crunch Feraligator. Ai että siis... Mä haluaisin runnata jotain Feraligator-settiä. Ja mitä todennäköisemmin tulen runnaamaan jotain sellaista. Koska... Siis Feraligator hyötyy tosi paljon tosta terasta siis. Feraligator... Musta tuntuu, että se on päässyt eloon takaisin, kun se saa teran käyttöönsä tässä 9-generaatiossa, niin ai että, tekee höpöä. Pelaa Feraligatori. Totodilin iskää. And I guess it's in sleep mode, but the power is definitely on. Huh? But I thought it was broken. I bet that Chihiro fixed it. After all, he was known as the ultimate programmer. もしかする More importantly, Hina, you said you saw a green light, yes? Surely you did not mistake the light of the monitor for a ghost. I'm surprised you're able to dress yourself in the morning. Oh man, if I had Love's clueless girl's attribute, I would have fallen in love in big time just now. I'm so glad I don't have it. Well, I didn't really expect to find a freaking laptop inside a freaking locker, okay? It's okay. I mean, anyone can make a mistake like that. As a matter of fact, one time I thought I'd spot a gray alien, but it turned out to be a tadpole. Don't compare what happened to me to one of your stupid delusions. Don't be mean. I was just trying to make you feel better. What if I get all depressed forever now? But listen, isn't this really strange? What's this laptop doing in here? つまり Maybe someone hid it here. If that's the case, we found it pretty easy. 違うよ Whoever put it here, I don't think they were trying to hide it from us. Tässä pelaa vaan uusia bokseja, mutta Teran takia on ruvennut vanhoja Pokemonia tavoilla, mitkä ei muuten toimisi tarpeeksi hyvin. No, sanotaan nyt näin, että nämä uudemmat sukupolvet on kyllä antanut uutta virtaa näille vanhoille karhuille niin sanotusti. Että kyllähän ne jotain saa aikaan, kun niille vaan siunaa. Huh? What do you mean? ね Haven't you noticed? There's one big difference between this room and all the others. There's a difference? There's no surveillance camera. そうよ Precisely. There's no camera in here, which means this is the one spot where the mastermind is blind. So you're saying someone put the laptop here so the mastermind wouldn't know about it? そうね And what Hina saw wasn't the ordinary glow of a computer screen. It was the figure of Chihiro shining pale green. ね I think it would be best if we investigate its laptop in a little more detail. Just like Kyoko said, the display isn't on, but the laptop definitely has power. じゃあ So first of all, we have to wake it up. Right. I started hitting random buttons on the keyboard. And the display instantly began to glow a pale green. Tuo ei näytä. Painakaa X epäiläksenne, onko tämä läppärin näyttö tässä vihreä? Mä näen kyllä sinistä. Press X to doubt. There were a bunch of different icons on the desktop. ね There, the icon on the far left.
What is it? It says alter ego. Alter ego literally means another self, I believe. In the field of artificial intelligence, it is not uncommon to create different aspects of a personality. You can consider it something like a pen name. Could you let me see it, Makoto? That Kyoko moved between me and the computer. She moved the cursor over the alter ego icon, and when she double-clicked it, the screen suddenly went dark. And then a voice spoke to us. Master, you're here! Chihiro's face appeared, taking up the entire display. It's a ghost! Put hands, sweet baby Jesus, save me! Calm down, it's not a ghost. Huh? Then what is it? I'm sure if we just talk to it, we'll find out. Kyoko began to type, hands blurring across the keyboard. What are you? And then... Hello, nice to meet you. I'm Chihiro Fujisakin. I always get so embarrassed introducing myself. Niin kuin jokainen VTuber silloin kun raidataan VTuber, niin jokainen, varsinkin Arskaa, on välillä aina silleen kehtaat nyt esitellä itsensä. Mutta ainakin uusille raidaille siis kyllä, aina. That voice, the tone and everything. It's Chihiro. Alter ego. I've heard about this kind of AI program, but I've never seen one for myself. Oi pojat, se AI. Tietäisitpä vaan, Kyoko, missä yhteiskunnassa nyt eletään, kun AI taidetaan joka puolella ja AI:lla tehdään kaikki äänityöt. Sitten on Arska, joka tekee kaiken itse. Siis äänen. Grafiikoita en ole tehnyt itse, niissä oli ihmiset minua auttaneet. Anton Ego, mun lempi Pixar-antagonisti hitti-elokuvasta Ratatouille. Anton Ego on Alter Ego. AI program? It's how Chihiro earned his title of Ultimate Programmer. The AI lives in a computer, and by repeating different tasks, it gains knowledge and grows bit by bit. Apparently, Chihiro used to support vector machine and reinforcement learning to develop it. Eventually, he came up with a breakthrough in artificial intelligence design. Support vector machine? Reinforcement learning? To put it simply, it's a learning method for computers. If you wanna know more, just Google it, okay? Siinä on elämämme tipsi. Just Google it, okay? Googletan nyt vaan. Ei saakeli. Jos et tiedä sitä, googlaa se. 5/5 neuvo. En ois koskaan uskonut. Että jos et tiedä, niin googleta se. Hieno vastaus. Karbonaattori, tervetuloa striimiin. Uskomaton hipumi. Ei voi käsittää mikä nero äijä. Ai. But if this AI continues to grow, it will become more than just a piece of software to help people. Some say that an AI like this might someday replace people. No, niin se on jo käytännössä tehnytkin. Täällä porukka tekee vaan videoita, missä AI duppaa menehtyneiden ääninäyttelijöiden äänellä piirrettyjä ja sitten tehdään AI-taidetta ja nyt on nykyään AI-videotkin on juttuja niinku perhana. Onks mikään enää todellista? Oliko minä AI? Am I an AI? I don't know. Tässähän pettää luottamus ihan itseensäkin. Nykylapset. Ei mun lapsuudessa päässyt koneelle, vaan mentiin ulos ja syötiin kiviä. Meilläkin oli vaan semmonen vanha nostalginen Windows 95, jolla pelattiin eskaripelejä ja kaikkea kivaa. Sitä viatonta touhua. Ai että, saispa ne vanhat romput ja kaikki muut takaisin, niin vois pelata muumeen aidolla raudalla ja nauttia siitä vanhasta tunteesta. Mutta virtuaaliboksi ajaa sen asiaa tänä päivänä. And that is why it is called Alter Ego. A fine choice then, I must say.
It can create memories, have thoughts, and grow up. The process isn't much different from how humans work. If you were to raise your own AI that way, it would make perfect sense to refer to it as your alter ego. なるほどね。 Mun pitäisi tehdä mun Blizzarskan AI-versio. Blizzarskan AI-versiossa vaan Aat on korvattu nelosilla. The second perfect personality that can never forget or grow old. That's what Chihiro created. That's alter ego. Kyoko, how do you know so much about this? よろしいですか？ Nerdy. Anyway, so he fixed the broken laptop and put his own program on there. This is what this means, yes? Then he brought the machine to this dressing room where the mastermind would not be able to see it. Oh, but you know, all this about master and whatnot. Yes. I believe I'm on fire. I thought you were only into 2D. This is the most excellent 2D possible. But he's a guy, and also a computer program. Oh, that aspect is no problem. That aspect? とにかく Anyway, let's talk to him a little more. Helvetti, nyt ei Fumi on päässyt vauhtiin. Meidän pitää pysäyttää tää paksukainen ennen kuin se todella tulistuu. Blizzarska. Oi saakeli. Mennään mä screenshottaa ton. Ai helvatta. Siellä on kuulkaa. Sieltä tuli meikäläisen AI-nimi. Sieltä tuli meikän AI-nimi sitten virallisesti pystyyn. Minä olen quotannut tämän artiston, tämän leikkauksen. Kyoko typed away rhythmically. How much do you know about what's going on? Master only gave me a general idea, but I do know that things have become very grave. Kaikki on muuttunut oikeastaan aika haudaksi. He found himself caught in this without warning. Kyoko immediately shot out another question. Why are you here? Are you asking what Master had planned for me? Well, he wanted me to analyze the massive number of files stored on this laptop. I believe the files are related to school, but the protection on them is surprisingly strong. So it's taking me a little longer than I thought. But here's what Master must have been thinking. The fact that the files are protected so tightly means they must contain some important secret. For example, perhaps, the secret of the school. Huh? While I was busy struggling to make a sound, Kyoko pushed forward and asked her next question. How much longer until everything's unlocked? It's gonna be a while. But I'm definitely gonna do it, so you can just leave it to me. なるほどね。 So because of how long it would take, he designed Alter Ego to handle the workload. Smart! It also means that the work remains uninterrupted, even after his death. Once again, Kyoko typed quickly. Keep it up, but be careful not to let the mastermind notice you. Don't worry, I've got a secret plan already, just in case. Actually, I can see what's going on using my built-in webcam, so if anyone suspicious shows up, I'll just scream for help real loud. It's a pretty basic plan, I have to say. そうですわね。 That is fine during the day, but nighttime is a concern. Why? よろしいですか？ Have you forgotten? All our rooms are completely soundproof. Once we close our doors, he can scream as loud as he wants, but we won't hear a thing. Okay, then how about once it's nighttime, we each take turns guarding the dressing room. でも There's a good chance the mastermind would notice us all going in and out of dressing rooms like that. Then what can we do? じゃあ Once nighttime comes, I'll leave the door to my room open. Then there's no way I can miss Alter Ego yelling. But if you leave her door open all night, then そうね。 there's a chance I may become a victim myself, I know. だけど
But I'm not as weak as you may think. I wouldn't go down without a fight, I assure you. There was an undeniable strength in her voice when she said that. She was totally confident she would be okay. That confidence was something similar to Byakuya's tone, but at the same time different. Yeah, it had an entirely different feel for sure. Like someone who's been dropped onto a battlefield versus someone who'd been born on a battlefield. I felt like that was the fundamental difference. I was pulled out by my thoughts by the voice suddenly emanating from the laptop. Would you mind if I asked a few questions? I haven't seen Master for a while. When you got here, I thought it was him, but... Is Master? For a split second, Kyoko seemed to know what to do. She recovered just as fast and quickly began typing. Her answer was clear, concise, direct. Chihiro is dead. Mondo killed him. I see. To be honest, I knew all along. I knew the chances that Master would survive the situation were very low. So, I was prepared for this moment. Somehow I feel kinda sorry for her. I can't even imagine how it must feel to lose your other self. It is simple computer program. It does not have feelings. Are you sure about that? Anyway, that's enough for today. If we linger here too long, the mastermind will start to suspect something. And then Kyoko typed one last sentence. I'll come back later. Yes, please do. It's a promise, okay? Bye-bye. The AI seemed totally different from when we first arrived. He seemed upbeat. Was it just because he was following his programming, or could he have actually been worried about us? What's wrong, Hiro? Oh, nothing. I was just wondering if we might be able to get this laptop online. Then we could call for help from outside. But this is just a dressing room. I don't think you can get online from here. Well, if we take it out of here and find somewhere that does have an online access. That's way too dangerous. The mastermind would find out in no time. Oh yeah, true. There's no time for taking needless risks. For now, I'll monitor the progress of the file analysis. I'm confident we'll uncover some kind of clue for once it's finished. This feels like a detour more than anything else, but I suppose it can't be helped. Well, for now, all we can do is wait for the Alter Ego to finish his work. So, should we get going? Indeed. Goodbye. We'll be back, I promise. Come on, Fifumi, let's go. Oh, okay. After we all left the dressing room, as soon as we were out in the hall, Hina let out a joyful shout. Isn't it awesome? I ended up doing something totally awesome, right? And as if he'd been waiting for his cue. Da da da! Hina has gained enough experience to level up. Ra-da-da-da! So, what was this awesome something? Monokuma? You guys all seem in remarkable good spirits. Did something happen? No, nothing in particular. Oh, keeping secrets? No fair. I demand an exclusive interview. Denied, super denied. Yeah, just because you demand something doesn't mean we have to do it. Do it? You mean like, do it? Wait, what? What do you mean, do it? Ew, gross. You said do it. What? You said it first. We were just talking about going to the bathhouse. We have not had a chance to relax in some time. Huh? But unfortunately, the bathhouse is not divided into men and women sections. So we decided to do rock, paper, scissors to decide which group would go first. Hina won the match for us, and that's why we're all so pleased. Yeah, that's right. Speaking of which... Okay, boys, why don't you head back onto the dining hall or something? We're gonna take a nice long bath. Oh jeez, what are you gonna do, right?
We lost, fair and square. Well, ladies, shall we go? Celeste didn't hesitate coming up with her ruse, and her poker face didn't even flinch. So she and the other girls headed back into the dressing room. Nuts and damn it! We totally lost! Another day without getting into my very first bath here. Yeah, but tomorrow's for sure. We'll definitely get the bath tomorrow. Yeah, guys, we're gonna go to the bath tomorrow. Okay, so should we head back to the dining hall now? Hold on! Something strange here, very strange. Strange? What do you mean? What's strange is this is the perfect time for you to take a sneak peek. Huh? That's... You're absolutely right! I thought you were all about the 2D. All of you need to shut up, sit down and listen to what I have to say. An opportunity like this doesn't come along very often. It's the ideal setting of man's fantasy. I was forced to ask myself, should I sneak into the bathhouse like Monokuma said, or just go quietly back to the dining hall? No, I can't do it. I can't treat the girls like that. Let's just head back to the dining hall. What? What? What about your man's fantasy? I'm not sure a real man's fantasy should be about spying on girls and stuff. It should be more about your hopes, or your dreams of adventure or whatever. But anyway, I'm not gonna spy on them. I see. I can't even describe my bitter disappointment. That Primo fan service could have been yours. Oh, älä puhu Primoista. Primo kävi listannut vajetta Gensitissä. Älä puhu niistä. Tekee pahaa. Siinä on fantasiat. Pitäis saada enemmän Primo-gemejä. We headed back to the dining hall, leaving Monokuma standing there alone. But to be honest, even I was a little reluctant to turn down the offer. Fantasy. My fantasy. So I guess you dig the real thing just like any other guy, huh? The only reason I care is because it's a good reference for creating figurines. A real-life woman is useless to me, but looking at their naked form might be okay. Maybe. If the girls heard you say that, we would be all dead meat for sure. Meanwhile, we heard the buzzing of busy voices growing louder. Girls had finished their bath and joined us in the dining hall. Oh man, what a nice bath! Getting a chance to stretch out and relax after all this time was a true pleasure. Indeed. Normally, after a long bath, I like to make myself a nice protein coffee, but... Sorry, no time for that. That's what I figured. No coffee makes Sakura Ogami very pissed. Huh? We were just saying in the bath how it was about time for you to get up to something. After seeing how happy we were, an evil little monster like you would never let that last for long. You're all so terrible to me. Everyone's so cold and mean, even after I got presents for you all. Presents? Oh, how I got your attention. My joulupukki. Aina perjantaisin. Then let's head to the gym where your presents await. No questions, no dilly-dallying. Get a move on and everything will become clear. What's this? What are you scheming this time? He's probably going to repeat the same thing again, providing us with a motive to get things moving. Again? I don't want to do this anymore. Me either. I'm like totally traumatized. It's okay, we have Alter Ego. I'm sure he'll find something that'll help us, so for now, we have to just endure it, come what may. Tuli mitä tuli. With heavy feet, we made our way to the gym, but when we arrived, there was already someone waiting for us.
to be kept waiting by the likes of you. Rest assured, if we had access to firearms, you'd all be dead. Byakuya, did you get here early? Did you forget how to walk? Is that why you're late? It's simple. Right foot, left foot, right foot. The same as always, I see. Her, on the other hand. Oh, she's back to her Debbie Downer self, huh? I heard what sounded like a sneeze and she was back to her old self. So now she goes from maniac to depressive whenever she sneezes. Seems kinda late to add that into the mix. Why does everyone keep making fun of me? I hope you all win a lottery and get hit by a bus. Joo, mä en tiedä onko se lottovoitto, että rakkuun tulee päälle, tai tässä tapauksessa Buster Senpai. Rakkun, Buster Senpai, ja sitten on Dozer sama. So when you wanna say something mean, then you can talk, huh? Anyway, it looks like everyone's here. It's time to smash. じゃあ Which means... Smash Bros! Character trailer for Smash Bros. Tässä se tulee. Seuraava Smashin pelihahmo Monokuma. Spike Chunsoft. X. Super Smash Bros. Ja HAL Laboratory. Omaera! It looks like everyone's here, so then let's get started. Come on, out with it. What kind of motive have you prepared for us this time? Whatever you subject us to, we will not break. Yeah, that's right. We're not gonna lose to you ever again. You don't have to get so defensive. Calm down. I've decided to change things up a bit this time. Up till now, I've been using the whoosh of the north wind to get you all moving. But sometimes you gotta use the sunlight to a fire under someone's butt. そんなこんなで今回僕が用意したのは So without further ado, I give you これです。 Taban! 100億円。 $10 million! Pikkurilli. $10 million. もし卒業生が出た場合のプレゼントにします。 I've prepared this graduation present for whichever lucky student makes it out here alive. どう ?100 億円だよ。100億円。 What do you think? It's 10 million bucks! 10 million smackaroos! Siinä on 10 milliä fyffeä, rahaa, massia ja kyhnyä. Siinä on rahnaa. Tää olikin Squid Game. Hei, 10 milliä. Okei, everyone dies. Nyt lähti. Nyt siinä on motivaattori. It's like totally wowie wow wow, am I right? So that's the motive you prepared us in? $10 million is? It's not nearly enough. そうね When it comes to motives, money certainly is the gold standard, so to speak. Whether it is in a mystery novel or the real world. But there's no way we could kill each other for money. She's right, you can simply purchase a person's life. You can say 10 million for however much, I don't give a crap, for serious. Yeah, they're all right. Whether it's 10 million or any other amount of money. No, not even just money. From now on, no matter what you do, we won't kill our friends! Come on, stop trying to act tough. The most important thing is to live and pure moral communal life. Todella haluaisin tavattomasti koettaa. Sä saisit lopun ikäs ostaa koko Digimon TCG:n, kunnes valot sammuu. Tai sitten kun Digimonin tehtaa tai painetaan nää lappuja. Boing. Monokuma disappeared, leaving his words on the stage along with the massive sum of money. Niin kun jätkä vaan heippäs
droppaa 10 milliä vaan lähtee. Silleen, me voitais vaan tyyliin ottaa noita silleen, että olisi sääli, jos me otettais nää, eikä kukaan kuolis. Saakelin tyhmä karo. Druidi, tervetuloa striimiin. Hype hai. Mitäs Druidille kuuluu? Miten on perjantai sujunut? There's nothing to worry about, right? Nobody would kill a friend for money, right? Have you so quickly forgotten the lessons from last time? You can't judge others by your own standard. Yeah, there might be someone here who's having money problems. Personally, I've earned over $1 million from my gambling efforts. My life is comfortable. Yeah, what about you? I am super popular content creator. I don't have any problem making enough to buy my comics and DVDs. On kotona kipeänä, voi ei. Oh no, ei saa kipeänä olla. Onneksi on striimä, no se on mukavaa. Se on mukavaa. Minä annan parantumishalauksen. Odota hetki. Jotta Matti. Tämä on Druidilla. Oho, sä mennäs tulla toinen. Noin. Toivottavasti tervehdyt. Tässä oli hiihtolomaa kaikkea. Mä en itse tullut kipeäksi, mutta niinku... En nyt halua jinksaa mitään. Älä isoji anna mulle mitään noidan nuolta selkää. Sillä heti nyt kun mainitsit, niin Aska ei ollut kipeänä pitkä. Jospa nyt kesken kouluharka ja kaikkea, niin älä anna. Älä anna. Mä en halua nyt mitään ongelmia enää. Content creatorilla on rahaa, minä pystyn ostamaan kaikki DVDt sun muut. Just stop. Pressing others about their personal finances is ugly. Niin. Se on tyhmää mennä kysymään paljon rahaa sulla on. Tosi typerää. Ugly? Don't worry, either way, whatever's gonna to happen will happen without warning. That is the nature of this game. Ding dong, ping pong. Jahas. Reksi puhuu. Kello on nyt 10. Ja se tarkoittaa, että nyt on yöaika. Joten ovet sulkeutuu dining halliin. Ja kukaan ei pääse enää mihinkään. Kauniita unia ja omakulan kuvia. Älkääkä antako petikirppujen purraa. Edelleenkin se jätti vaan ne rahat siihen. It's that time already? Before we separate, let me remind you. Starting tonight, I'll be leaving my room door open to make sure nothing happens to Alter Ego. But just because my door is open, don't assume that I will make an easy target. Or the predator may suddenly find itself the prey. Her voice was calm and composed, but it was clear she meant what she said. Monokuma pitää pistää tiskille 10 millin ja se fakta, että Hifumi on elossa. Easiest choice in my life. Voi Krahnok. Katsotaan käykö sille Hifumille jotain. Okay, let's everyone just head back to our rooms. And don't think about that whole money thing, got it? Good, then let's break. How was that? Pretty good, right, Taka? Right? As soon as I was back in my room, I crawled into bed. Money. There's no way that's gonna get anyone to kill anyone else. I told myself that, but deep in my heart I was still troubled. After all, I thought the same thing last time, about having our secrets revealed. Even if the reason for it seems completely nonsensical, a murder can still happen. That's the lesson we learned. But this time it's different, I'm sure of it. Because of the program Chihiro left behind, Alter Ego, we finally have some small hope to grasp onto. As long as we have that, then I'm sure. Monokuma teatteri esittää. Little kids have it so easy, because they can put little in front of their name, and right off the bat everyone thinks they're cute.
Well, fine then. I want everyone to start calling me Little Monokuma. See? Just by adding that, my cuteness goes up at least like 10%, right? Jos kaikki vaan sopiset Hifumin pois yhteisen hyvän puolesta. Ne, jotka kannattavat Hifumin seuraavasta poistumista, eli Hifumi lähtee seuraavaksi, sanokaa jaa. Tämmönen open gallup chatille. Ne, jotka kannattavat Hifumin poistumista tästä pelistä, tämän chapterin aikana sanovat jaa. Mitä jos mä laitan kans mun etuliitteeksi tästä Little Blizzarska, eli pikku Blizzarska, niin nostaako se mun söpöysarvoa yhtään? En mä tiedä. Mä olisin vaan silti arska. Tai pikku arska. Ai, mä en enää kyllä vaihda nimeä, niin mä pysyn Blizzarskana tappiasti. Yeah, the world doesn't have nearly enough littles. Ei oo pikkusia tässä maailmassa kukaan. Koskaan tarpeeksi. More littles would lead to the salvation of the world. Just imagine, little arsonist, little war criminal, pikku tuhopolttaja, pikku sotarikollinen, pikku ympäristötuhoaja, pikku yliajaja, pikku kuolemanveroja, pikku suuri tai pieni suuri masennus. Even the darkest subject can suddenly become brighter. No siis, ei se paranna sitä. Ei se paranna sitä yhtään, että sanot little bit depression tai jotain vastaavaa. Ei se paranna sitä yhtään. Our dreams are expanding, ding ding. Ring ding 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 ding. Sitten seuraavana aamuna. Reksi herättää taas klopi ylös. Omaera! Ohayou gozaimasu. Asa desu. 7 時になりました。起床時間ですよ。 Hyvää huomenta, kakarat. Kello 7 aamulla ja yöaika on nyt virallisesti päättynyt. Ylös, ulos ja leikille. Ai niin, ei meillä ole rataa missä juosta. Toivottavasti teillä on oikein beautiful day. The Great Depression tarkoittaa suurta lamaa, voi ei. Well then, I guess I should head to the dining hall. Kukas mä headaan itseni suoraan intermissionin eli pikku breakille. Tässä välissä hakekaa juominkia, syöminkiä, striimiä varten venytelkää ja ottakaa pieni jalkautuminen, koska me pidämme nyt breikin. Ja sen aikana me pikkasen levätään, niin kun me jatketaan lisää ja katsotaan mihin tämä päivä meidät johdattaa. Onko meille tullut uusi kuolema? Mitä Alter Ego tekee seuraavaksi? Ja päätyykö Hifumi taivaan porteille asti? Hänen kuolemaan povataan nyt kovasti. Jotenka, nauttikaa musiikista, nähdään kohta. DreamWorks teki joskus Arskasta animaatioelokuvan, se oli jotakuinkin 5 Elsonia. Jos DreamWorks tekee 5 Elsonia, niin juman suikkaa. Mä haluan, että Suomi-kästissä on The OG Elsonit. Mutta nähkääpä pian. Nyt mennään tauolle.